Tässä sitä taas sitten ollaan. Talvi tuli ja yllätti. Niin se viime yönä nyt tänne Kainuussehin lopussa, kun mä lumeen sain sadettua. Nyt on monesko päivä se nyt on menossa. Tänäänhän on 6. päivä marraskuuta 2022. Ja ensi lumi on nyt sataan. Kyllähän se pikkusen tuossa aikaisemmin koitti tihruttaa lunta maahan, mutta ei se ole tämmöistä selvää merkkiä vielä osoittanut. Nyt on hyvinkin selvä, että nyt on oikeasti hoijan pelätettä. Nyt on lumimaassa. Siinä se rillikatoskin on nyt lumeen peitossa. On vähän kaikki muuta. Lumisaunakin siellä odottelee seuraavaa talvea, että joko se herää henkkiin vai miten sille käy. Pottupelto. No, pottupelto on siinä kunnossa nyt, kun on potut on nostettu pois, että eihän se nyt enää mitään hättää niillä. Pottuja syvää edelleen. Paljon tuli tosta pienestä peljosta. Mansikat on syöty ja varret on katkenneet. Ei tarvi enää niitäkään huolehtia. Mutta tämmönen ilma on nyt tänne tullut. Ja kyllä se on nyt todettava, että pikkuhiljaa se alkaa nyt talveksi mennä. Että enää ei ole ainakaan kesä. Joulunkin oliko siinä vähän reilu 40 päivää. Että ei tässä enää hirveä aikaa, kun se pukkikin tulee pistäytymään. Nyt nautitaan tästä talavisesta ympäristöstä. Kyllähän se on vaihtelua tämähän ja mieltä se virkistää, kun jo aina niin perhana synkkä. Ja se tympäs se, kun on jatkuva synkkä, musta ilma, musta ulkoina olla. Ja siinä näkyy minun jalanjälkeni. Ne on käynyt tuolla pienen lenkin nyt kävelemässä. Mutta ei muuta kuin mukavaa talvista päivää.